Huikea ABBA-show valtaa Hartwall Areenan marraskuussa. Helsingissä saadaan kokea todellinen ABBA-musiikin ilotulitus, kun The Show, A Tribute to ABBA, suurkonsertti saapuu Hartwall Areenalle. Torstaina 29. marraskuuta. Konsertissa esiintyy yksi maailman tunnetuimmista ABBA-tribuuttikokoonpanoista. Ruotsalainen Waterloo sekä ABBAn kiertueilla ja levyillä mukana olleita muusikoita. Lisäksi säästäjänä toimii legendaarinen National Symphony Orchestra of London. Varaa lippusi ajoissa. Liput ja lisätiedot menolippu.fi ja ticketmaster.fi.